Moi! Tällä videolla me tutustutaan, miten Arskan 1.1-versiolla pystytään hyödyntämään uusien Han P1-portillisten älymittareiden ominaisuuksia kuormahallinnassa ja toisaalta oman tuotannon ohjaamisessa joustavasti joko omaan käyttöön, miksei myyntiinkin. Meillä on tällainen Lilycone relekortti, 6-porttinen relekortti, johon me laitetaan tällainen Han P1-sovitin. Tähän mä olenkin jo laittanut reaaliaikakelloon patterin ja tähän laitteen mukana tulevan Wi-Fi-antennin. Ja nyt laitetaan tämä RJ12-adapteri siihen. Täytyy varmistaa, että tämä tulee tuohon keskelle. Ja painetaan se paikalleen. Ja sen jälkeen me voidaankin laittaa tämä RJ12-kaapeli, jonka toinen pää menee sinne älymittariin. Ja koska me jatketaan seuraavaksi ohjelmistoasennuksella, niin laitetaan tuo USB-kaapeli, joka toinen pää tulee tietokoneeseen. Noin. Ohjelmistoasennus ja perusasetukset, kuten Wi-Fi-asetukset, hintatiedon lähteen määrittely, lokalisointi ja energiasääennusteasetukset on kuvattu aikaisemmissa videoissa ja Arskan wikissä, joten ei mennä niihin sen tarkemmin. Mutta on hyvä muistaa ohjelmistoasennuksen kohdalla, että tämän laitteen kohdalla pitää valita sieltä Arska-asennussivulta ESP32S3-versio. Nyt Arska-ohjelmisto on asennettu ja meillä on Wi-Fi-yhteys laitteeseen ja mä oon asettanut perusasetuksista muun muassa hintatiedon lähteen ja energiasääasetukset. Ja nyt me katsotaan Han P1-adapteriin ja kuormahallintaan liittyviä asetuksia. Mutta sitä ennen valitaan lisäasetuksista laiteprofiili, joka sopii nimenomaan tähän Lilycone 6-porttiseen ESP32S3-laitteeseen. Valitaan se. Ja tässä vaiheessa meillä ei ole vielä tarvetta uudelleen käynnistykseen. Mennään energiamittariasetuksiin ja valitaan siellä mittarityypiksi Han P1 Serial, joka viittaa tähän asettamaamme sovittimeen. Ja sen GPI-numeroksi tulee laiteprofiilista 44 automaattisesti. Ja nyt käynnistetään laite uudestaan ja sen jälkeen meillä on valmius lukea älymittarit tulevaa tietoa. Seuraavaksi mennään kuormahallinnan asetuksiin. Kuormahallinta kytkee pois päältä Arska-ohjelmaa kulutusta, mikäli liittymä yhdenkin vaiheen kokonaiskulutus ylittää asetetun virtarajan. Rajaksi asetetaan tyypillisesti pääsulakkeen koko, esimerkiksi 25 amperia, mutta rajana voidaan käyttää myös pienempää arvoa. Tämä uudelleen kytkentäviive määrittää vähimmäisajan, joka odotetaan ennen kuin laite kytketään takaisin päälle viimeisimmän rajan ylityksen jälkeen. Ja nyt me näemme mittarilta tulevat kulutuslukemat asetusten kuormahallintaosiosta ja etusivun kuvaajasta. Lukemat päivittyvät Arskaan vähintään 10 sekunnin välein, mutta näyttö päivittyy hieman harvemmin tehokkuussyistä. Katsotaan vielä esimerkkinä yksi uusi sääntöpohja, 501, jossa hyödynnetään mitattuja kulutustietoja. Olen määrittänyt tämän kanavan varaaja, joka voisi ohjata vesivaraajaa. Määritellään tähän kuormaksi 3000 wattia ja sen jälkeen mä valitsen tästä tämän sääntöpohjan 501
joka pitää kanavan päällä yöllä halvimpina tunteina, jos ei ole tulossa aurinkoista päivää. Mutta jos on tulossa aurinkoinen päivä, raja voidaan asettaa tässä, niin varaaja on päällä silloin, kun on ylituotantoa. Mutta voit myös rajata kalleimmat tuntit pois, jos haluat myydä esimerkiksi tyypillisesti kalliimpina aamutunteina. Lisäksi varaaja on aina päällä ylituotantotilanteessa, jos hinta alittaa tämän määritellyn rajan. Eli tässä on aika monta sääntöä, mutta tästä voi niitä karsia pois. Se näkee myös mallia omiin sääntöihin. Eli valitaan esimerkissä päälläoloajaksi ylituotantotilanteesta 5 halvinta tuntia tai aina, jos hinta alittaa 5 senttiä. Tämän lisäksi varaaja on päällä yöllä 4 halvinta tuntia, jos ennusteen mukaan niin aurinkotuotantoa on tulevana päivänä alle 20 kilowattituntia. Näytetään pieni demo tästä kuormaohjauksesta. Olen määritellyt tänne kanavaan laitteen lamppu 10 wattia, jolloin se tulee mukaan kuormaohjaukseen. Ja täällä on määritelty, että se on aina päällä. Sitten mennään tuonne kuormaohjausasetuksiin. Muutetaan sinne vaikka 2 amperia rajaksi. Tässä tämä ohjaava plugi, lamppu. Pistetään T kiehumaan. Se lähtee päälle. Ja näin. Katsotaan, miten se näkyy arskassa. Täällä kerrotaan, että täällä on ylikuormitustilanne. Lampun kohdalla näkyy, että kuorma on rajoitettu. Nyt kun tässä on Wi-Fi-asetukset valmiina tää verkossa, niin me voidaankin laittaa tämä kotelo kiinni. Tuohon noin. Sitten siihen ruuataan nämä ruuit. Ja mutta sitä ennen katsotaan virta vielä. Eli tuohon ruuiliittimeen, kytken tässä tapauksessa 24 volttia. Sitä voitaisiin hyödyntää myös releitten ohjaukseen. Vaihtoehtoinen virta voidaan ottaa tuonne USB-porttiin 5 volttia. Eli ruuit kiinni ja sen jälkeen se olisi laitettavissa joko ruueilla tai sitten asennuskiskoon kiinni. Ja muistathan, että jos tehdään verkkovirta-asennuksia, niin siinä täytyy olla ammattilainen tekemässä ne.